Terve, mä olen Janne Virtanen ja toimin Laajasalon opiston elokuvalinjan vastaavana opettajana. Mikä tekee mun työstä merkityksellistä? Voisi sanoa, että se, että saa olla ihmisten kanssa tekemisissä ja nähdä, että he oikeasti oppivat käytännön asioita. Niitä asioita, mitä tarvitaan joko työelämässä tai jotka sitten mahdollisesti auttavat pääsemään alan jatko-opintoihin. Laajasalon opistovuosi on myös siinä mielessä hyvä, että se antaa mahdollisuuden miettiä sitä, että mitä oikeasti tulevaisuudelta haluaa, samalla sitten kun oppii uusia asioita. Siksi tämä on tärkeää. Parasta tässä työssä on oikeastaan se, että saa olla yhdessä ihmisten kanssa. Meillä on mahtava porukka täällä sekä henkilökunnan puolella että tietysti vuosit vaihtuvat opiskelijat. Ja se, mikä oikeastaan parasta on se, kun näkee, että joku onnistuu siinä, mitä on yrittänyt saada aikaiseksi niillä keinoilla ja taidoilla, mitä oppinut sitten kouluvuoden aikana. Se on kaikkein parasta.